Jeesus kulki joka puolella Galileaa opettaen rukoushuoneissa, saarnaten valtakunnan evankeliumia sekä parantaen ihmisistä kaikenlaisia tauteja ja sairauksia. Hänen maineensa levisi läpi Syyrian. Hänen luokseen tuotiin kaikki sairaat, jotka kärsivät monenlaisista sairauksista ja tuskista, pahojen henkien vallassa olevat, kuunvaihetautiset sekä halvaantuneet, ja hän paransi heidät. Suuri määrä väkeä seurasi häntä Galileasta, Dekapolista, Jerusalemista, Juudeasta sekä Jordanin toiselta puolen. Nähdessään väen paljouden hän nousi ylös vuorelle. Kun hän oli asettunut aloilleen, tulivat oppilaat hänen luokseen. Hän alkoi puhua ja opetti heitä näin. Siunattuja ovat nöyrät, sillä heidän on taivaan valtakunta. Siunattuja ovat murheelliset, sillä he saavat lohdutuksen. Siunattuja ovat sävyisät, sillä he perivät maan. Siunattuja ovat ne, jotka janoavat oikeamielisyyttä ja näkevät sen nälkää, sillä he tulevat täyteen. Siunattuja ovat armolliset, sillä he saavat armoa. Siunattuja ovat puhdassydämiset, sillä he näkevät Jumalan. Siunattuja ovat rauhantekijät, sillä heitä kutsutaan Jumalan lapsiksi. Siunattuja ovat ne, joita vainotaan oikeamielisyyden vuoksi, sillä heidän on taivaan valtakunta. Siunattuja olette te, kun ihmiset vihaavat ja vainoavat teitä ja puhuvat teistä kaikenlaista pahaa väärin perustein, minun vuokseni. Iloitkaa ja riemuitkaa, sillä palkkionne taivaissa on suuri. Niinhän he vainosivat profeettojakin, jotka elivät ennen teitä. Te olette maan suola, mutta jos suola lakkaa antamasta makuaan, millä se puolestaan suolattaisiin? Ei siitä ole enää muuhun kuin pois heitettäväksi ja ihmisten tallattavaksi. Te olette maailman valo. Kukkulalle pystytettyä kaupunkia ei voi kätkeä, eikä lamppuakaan sytytetä ja piiloteta astian alle, vaan asetetaan lampun jalkaan, ja se antaa valoa kaikille talossa oleville. Antakaa samoin valonne loistaa ihmisten edessä, jotta he näkisivät hyvät tekonne ja ylistäisivät Isäänne, joka on taivaassa. Älkää ajatelko, että olen tullut tuhoamaan lain tai profeetat. En ole tullut tuhoamaan, vaan toteuttamaan. Sillä totisesti sanon teille, laista ei katoa yksikään piste tai piirto, ennen kuin kaikki on tapahtunut, ei ennen kuin taivas ja maa katoavat. Sitä, joka näin ollen rikkoo yhtäkin näistä käskyistä ja niin opettaa, kutsutaan vähäisimmäksi taivaan valtakunnassa. Mutta sitä, joka tekee niiden mukaan ja niin opettaa, kutsutaan suureksi taivaan valtakunnassa. Sillä minä sanon teille, että paitsi jos oikeamielisyytenne ylittää uskonoppineiden ja pappien oikeamielisyyden, ette missään tapauksessa pääse taivaan valtakuntaan. Olette kuulleet esivanhemmillenne annetun käskyn, älä tapa, ja joka tappaa on ansainnut tuomion. Mutta minä sanon teille, että jokainen, joka on syyttä vihainen veljelleen, on ansainnut tuomion. Ja jos joku loukkaa veljensä kunniaa, on hän neuvoston tuomittavissa, mutta jos joku kutsuu toista idiootiksi, on hän helvetin tulelle altis. Joten jos olet tuomassa lahjaasi alttarille ja siinä muistat, että veljelläsi on jotain sinua vastaan, jätä lahjasi alttarin eteen ja poistu. Sovittele ensin asia veljesi kanssa ja palaa sitten tarjoamaan lahjasi. Sovittele vastapuolesi kanssa, kun olette vielä matkalla, ettei tämä luovuttaisi sinua tuomarille ja sitten tuomari viranomaiselle ja sinua teljettäisi vankilaan. Totisesti sanon sinulle, sieltä sinä et enää pääse pois ennen kuin olet maksanut viimeisenkin kolikon. Olette kuulleet esivanhemmille annetun käskyn, älä tee aviorikosta.
Mutta minä sanon teille, että jokainen, joka katsoo naista himoiten, on jo sydämessään syyllistynyt aviorikokseen tämän kanssa. Ja jos oikea silmäsi viettelee sinua, irrota se ja heitä pois luotasi, sillä enemmän sinua hyödyttää menettää yksi osa ruumiistasi kuin se, että koko ruumiisi joutuisi helvettiin. Ja jos oikea kätesi viettelee sinua, leikkaa se irti ja heitä pois luotasi, sillä enemmän sinua hyödyttää menettää yksi osa ruumiistasi kuin se, että koko ruumiisi joutuisi helvettiin. On opetettu, että jos joku eroaa vaimostaan, tulee hänen antaa tälle erokirja. Mutta minä sanon teille, että jos joku eroaa vaimostaan muun syyn kuin uskottomuuden vuoksi, ajaa hän tämän aviorikokseen, ja myös jos joku nai eronneen naisen, syyllistyy hän aviorikokseen. Lisäksi olette kuulleet esivanhemmille annetut käskyt. Älä vanno väärää valaa ja tee mitä olet Herralle valalla vannonut. Mutta minä sanon teille, älkää vannoko lainkaan. Älkää taivaan kautta, sillä se on Jumalan valtaistuin. Älkääkä maan kautta, sillä se on hänen jalkarahinsa. Älkääkä Jerusalemin kautta, sillä se on suuren kuninkaan kaupunki. Äläkä vanno pääsi kautta, sillä sinä et voi muuttaa yhtäkään hiustasi mustaksi tai valkoiseksi. Olkoon siis puhuessanne kyllä, kyllä ja ei, ei, sillä tätä enempi on pahasta. Olette kuulleet opetetun, silmä silmästä ja hammas hampaasta. Mutta minä sanon teille, älkää tehkö pahalle vastarintaa, vaan jos joku lyö sinua oikealle poskelle, käännä hänelle toinenkin. Ja jos joku haluaa haastaa sinut oikeuteen ja viedä sinulta paitasi, anna hänelle takkisikin. Ja jos joku painostaa sinua kilometrin matkalle, kulje hänen kanssaan 2. Anna sille, joka sinulta pyytää, äläkä käännä selkääsi sille, joka tahtoo lainata sinulta. Olette kuulleet opetetun, rakasta lähimmäistäsi ja vihaa vihollistasi. Mutta minä sanon teille, rakastakaa vihollisianne ja siunatkaa niitä, jotka kiroavat teitä. Tehkää hyvää niille, jotka vihaavat teitä, ja rukoilkaa niiden puolesta, jotka loukkaavat ja sortavat teitä, jotta olisitte taivaan Isänne lapsia, sillä hän nostaa aurinkonsa sekä pahoille että hyville, ja antaa sateen niin oikeamielisille kuin väärämielisillekin. Jos te rakastatte niitä, jotka rakastavat teitä, minkä palkkion ansaitsisitte? Eivätkö veronkeräjätkin tee niin? Ja jos tervehditte vain veljiänne, mitä te teette enemmän kuin muut? Eivätkö veronkeräjätkin tee niin? Olkaa siis täydellisiä, kuten taivaan Isänne on täydellinen. Katsokaa, ettette harjoita hyväntekeväisyyttä ihmisten edessä, jotta nämä sen näkisivät. Muuten ette saa palkintoa Isältänne, joka on taivaassa. Sen vuoksi, kun harjoitat hyväntekeväisyyttä, älä toitota siitä, kuten tekopyhät tekevät rukoushuoneissa ja kujilla saadakseen kunniaa ihmisiltä. Totisesti sanon teille, he ovat palkkionsa saaneet. Mutta kun sinä harjoitat hyväntekeväisyyttä, älä anna vasemman kätesi tietää, mitä oikea tekee, jotta sinun hyväntekeväisyytesi pysyisi salassa. Ja sinun isäsi, joka näkee salaisuudet, palkitsee sinut avoimesti. Ja kun sinä rukoilet, älä tee kuten tekopyhät. He rakastavat seistä rukoilemassa rukoushuoneissa ja katujen kulmissa, jotta tulisivat nähdyksi. Totisesti sanon teille, he ovat palkkionsa saaneet. Vaan kun sinä rukoilet, mene omaan huoneeseesi ja oven suljettuasi rukoile Isäsi, joka on salassa. Ja sinun Isäsi, joka näkee salaisuudet, palkitsee sinut avoimesti. Kun sinä rukoilet, älä hoe tyhjää kuten pakanat, sillä he luulevat tulevansa kuulluksi paljon puheensa ansiosta. Älkää olko heidän kaltaisiaan, sillä Isäsi tietää, mitä tarvitset ennen kuin pyydätkään häneltä.
rukoilkaa siksi tällä tavalla. Meidän taivaan Isämme, pyhitetty olkoon nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon tahtosi maan päällä, kuten myös taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän päivittäinen leipämme, ja anna meille rikkomuksemme anteeksi, kuten mekin annamme anteeksi meitä vastaan rikkoneille. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta, voima ja kunnia ikuisesti. Todella. Sillä jos te annatte ihmisille anteeksi heidän hairahduksensa, antaa taivaan Isänne myös teille anteeksi. Mutta jos te ette anna ihmisille anteeksi heidän hairahduksiaan, ei taivaan Isännekään anna teille anteeksi teidän hairahduksianne. Toisaalta, kun paastoatte, älkää olko synkkiä kuten tekopyhät, sillä he muuttavat muotonsa surkeaksi, jotta heidän paastonsa näkyisi. Totisesti sanon teille, he ovat palkkionsa saaneet. Vaan kun sinä paastoat, kampaa hiuksesi ja pese kasvosi, jotta paastosi ei tulisi ilmi ihmisille, vaan Isällesi, joka on salassa. Ja Isäsi, joka näkee salaisuudet, palkitsee sinut näkyvästi. Älä varastoi itsellesi aarteita maan päälle, missä koi ja ruoste tuhoavat, ja varkaat murtautuvat ja varastavat. Vaan varastoi itsellesi aarteita taivaaseen, missä ei koi eikä ruoste tuhoa, ja missä varkaat eivät murtaudu eivätkä varasta. Sillä missä on aarteenne, siellä on myös sydämenne. Silmä on ruumiin lamppu. Jos siis silmäsi on kunnossa, on koko ruumiisi täynnä valoa. Mutta jos silmäsi on paha, on koko ruumiisi täynnä pimeyttä. Jos siis sinusta lähtevä valo onkin pimeyttä, millaista onkaan pimeys? Kukaan ei voi palvella kahta Herraa. Silloin joko vihaa toista ja rakastaa toista, tai pysyy uskollisena toiselle ja halveksuu toista. Te ette voi olla sekä Jumalan että omaisuuden orjia. Sen vuoksi sanon teille, älkää murehtiko hengestänne, mitä söisitte tai joisitte, älkääkä ruumiistanne, mihin sen pukisitte. Eikö henki ole enemmän kuin ravinto ja ruumis enemmän kuin vaatetus? Katsokaa lintuja taivaalla, sillä ne eivät kylvä, eivätkä korjaa, eivätkä kokoa varastoon, mutta silti teidän taivaan Isänne ruokkii ne. Ettekö te ole paljon tärkeämpiä kuin ne? Kuka teistä voi murehtimalla yhtään lisätä elämälleen mittaa? Ja miksi te murehditte vaatetusta? Tutkikaa kukkia niityllä, kuinka ne kasvavat. Eivät ne rehki eivätkä kudo. Ja silti minä sanon teille, että edes kuningas Salomon kaikessa kunniassaan ei ollut niin vaatetettu kuin yksikään niistä. Jos Jumala tällä tavoin pukee niityn ruohon, joka on tänään, mutta huomenna heitetään uuniin, miksei hän paljon mieluummin vaatettaisi teitä, te vähäuskoiset? Sen vuoksi älkää huolehtiko sanoen, mitä me syömme, tai mitä me juomme, tai mitä me puemme päällemme, sillä kaikkea tätä pakanat tavoittelevat. Kyllähän teidän taivaan Isänne tietää, että tarvitsette kaikkia näitä asioita. Vaan etsikää ensiksi Jumalan valtakuntaa ja hänen oikeamielisyyttään, ja teille annetaan kaikki tämäkin. Sen vuoksi älkää murehtiko huomista, sillä huominen kyllä hoitaa omat asiansa. Kullekin päivälle riittää sen oma pahuus. Älkää tuomitko, ettei teitäkin tuomittaisi. Sillä niin kuin te tuomitsette, teidät itsennekin tuomitaan. Ja millaisella mitalla mittaatte, sellaisella mitataan teille takaisin. Ja miksi katsot tikkua veljesi silmässä, mutta et havaitse hirttä omassa silmässäsi? Tai kuinka sanot veljellesi, anna minun poistaa tikku silmästäsi, vaikka katsohan, sinun omassa silmässäsi onkin hirsi.
sinä tekopyhä, ota ensin hirsi pois omasta silmästäsi, ja sitten näet selvästi ottaa tikun pois veljesi silmästä. Älkää antako koirille sitä, mikä on pyhää, älkääkä heittäkö helmiänne sikojen eteen, etteivät ne tallaisi niitä jalkoihinsa ja kääntyisi repimään teitä. Pyytäkää, niin teille annetaan. Etsikää, niin löydätte. Koputtakaa, niin teille avataan. Sillä jokainen pyytävä saa, ja etsivä löytää, ja koputtavalle avataan. Kuka teistä ihmisistä antaisi pojalleen kiven tämän pyytäessä leipää, tai tämän pyytäessä kalaa antaisikin käärmeen? Sillä jos te huonompina tiedätte, kuinka antaa hyviä lahjoja lapsillenne, kuinka paljon enemmän teidän taivaan isänne antaa hyviä asioita niille, jotka häneltä pyytävät. Sen vuoksi tehkää te ihmisille se, minkä haluaisitte heidän tekevän teille, sillä tämä on laki ja profeetat. Astukaa sisään kapeasta portista, sillä avara on se portti ja leveä on tie, joka johtaa kadotukseen, ja monet siitä kulkevat. Sillä ahdas on se portti ja kapea tie, joka johtaa elämään, ja harvat sen löytävät. Varokaa vääriä profeettoja, jotka tulevat luoksenne lampaiden vaatteissa, mutta sisältä ovat raatelevia susia. Hedelmistään te heidät tunnette. Kerätäänkö piikkipensaista rypäleitä tai ohdakkeista viikunoita? Siispä jokainen hyvä puu tuottaa hyvää hedelmää, mutta kelvoton puu tuottaa pahaa hedelmää. Hyvä puu ei voi tuottaa pahaa hedelmää, eikä kelvoton puu voi tuottaa hyvää hedelmää. Jokainen puu, joka ei tuota hyvää hedelmää, kaadetaan ja heitetään tuleen. Hedelmistään te siis tunnette heidät. Ei jokainen, joka sanoo minulle Herra, Herra, pääse taivaan valtakuntaan, vaan se, joka tekee taivaan isäni tahdon. Monet sanovat minulle sinä päivänä, Herra, Herra, emmekö olekin profetoineet sinun nimissäsi, ja sinun nimissäsi karkottaneet pahoja henkiä, ja sinun nimissäsi tehneet monia ihmeellisiä tekoja. Ja silloin minä ilmoitan heille, en ole koskaan tuntenutkaan teitä, menkää pois luotani, te vääryyden harjoittajat. Jokaista, joka näin ollen kuulee nämä sanani ja tekee niiden mukaan, minä vertaan viisaaseen mieheen, joka rakensi talonsa kalliolle. Sitten alkoi sataa ja tuli tulva, ja tuulet puhalsivat ja pieksivät taloa, mutta se ei romahtanut, sillä sen perustukset oli rakennettu kalliolle. Ja jokaista, joka kuulee nämä sanani, mutta ei tee niiden mukaan, verrataan typerään mieheen, joka rakensi talonsa hiekalle. Alkoi sataa ja tuli tulva, ja tuulet puhalsivat ja pieksivät taloa, ja se romahti, ja valtava oli sen romahdus. Ja kun Jeesus oli puhunut, olivat ihmiset hämmästyksissään hänen opetuksistaan, sillä hän opetti niin kuin sellainen, jolla on valta, ei kuten uskon oppineet. Jeesus kulki joka puolella Galileaa, opettaen rukoushuoneissa, saarnaten valtakunnan evankeliumia sekä parantaen ihmisistä kaikenlaisia tauteja